Huomenta, huomenta. Nyt se alkaisi hirven metsästys. Ensimmäinen päivä tälle vuotta. Kello on tuosta varttiavalle 7. Ajellaan tuohon majalle ja pidetään siinä aloituspalaveria vähäsen ja aletaan kattelemaan, että mihin päin sitä mennään. Tässä on tuolta niin aika huono tämä ilma. Kovaa tuulia tuota. Vettä sattaa. Taas nämä säidenjumalat ei suosi meitä ihan täydellisesti taas. Mutta eipä mittaa, ajellaanpa sinne majalle ja katsotaan, että onko ne muut miehet jaksaneet herätä tähän aamuun. Tänä vuonna hirvilupia meillä on 2 aikuista ja 2 vassaa. Ja tuota noin, tavoitteena on olla ampumatta kaikkia hirviä heti lähtöönsä, että tätä lupia riittäisi vähäksi aikaa tuota noin, syksyn päälle. Miehistä on aika lailla sama. Täällä on uusi tulokas ampunut hirvimerkin kanssa. Tukkuna passi. Joo. No niin. Isin tarkkailu 5 metrin etäisyyteen. Niin lähdetään tämmöiselle rintarinnan opetuksen. Jännittääkö se? No, nyt on uudet hanskat ja kaikki enää äitin nahkahanskat niin kuin viime vuonna. Tervetuloa porukka. Tuo koirarintamalla on muutoksia. Juho on Kimi, koira on siirtynyt ajasta ikuisuuteen ja samoin se meidän nakkokoiran Viima ja kokeneempia koiria on se viime vuoden loistaja Api ja sitten on viime vuoden hirvin potkimista kuntoutettu Peetu sen jollakin lailla. Könttäsee hirven perässä vielä. Pentuja meillä on sitten Juholla pentu. Minkä niminen koira sulla on? Panu. Panu ja Sepolla taitaa olla 2 pentua. Minkä nimi? Hirviverinen Suomen pystykorva Heppu ja sitten Jämtti Viksu. No niin, hyvä. Ja Juholla, eikö Jormalla on varmaan, on kylläkin pystykorvan pentu. Lintukoira. Joo, joo. Hyvä. Minulla on semmonen sisukoira kanssa, se on 7-8 kuukautta. Ei vielä mainittavaa liikehintää jalakoista. Mutta koiran mettästystä lähdetään harrastamaan ja itäpuoli oli alueena ja se alue vaihtuu sitten sunnuntai-iltana länsipuoleen. Että sunnuntaisin vaihtuu se alue aina. Ja sitten alueesta on sen verran sovittu muutosta, että tämä Palojärven välikangas siirtyy tähän itäpuolen alueeseen. Käytännössä tarkoittaa, että Palojärven välikangas siihen Pakasen, Klasilan Timoon tienvarteen asti, niin kuuluu tähän itäpuolen alueeseen. Silloin kun pyydetään tätä rahkasuota ja tämä, niin sieltä voi lähteä välikankaasta esimerkiksi sieltä salamekkeen kautta pystyy tulemaan tänne. Semmonen muutos. Penkki, niin saa istua, jos sä sattuu, että tässä kestää vähän pitempään. Katsellaan tässä semmonen hyvä passipaikka ja aletaan seurailemaan tilanne. Löytääkö koirat hirviä mistä? Vielä ei ole koirat löytäneet mitään. Ja alkaa vettä sataamaan. Voi. Ensi kerralla laittaa pilkiteltä tänne passiin, niin saa poksauttaa sen aina pystyyn. Siellä kahvitella ja seuraillaan vain kännykästä, että mitä tapahtuu. No, toivottavasti tuo ei pahaa. Tuo vielä pikkusen ripottelee. Ei vielä kastele maastissa ja kuitenkaan.
vaikuttaisi vähän siltä, että Abi ei löytänyt hirviä. Se on kohta tuossa Jorman tykönä, eikä haukkua ollut. Tiedä, päästäänkö se ristopeetuun sitten tuolta toisesta suunnasta. Jaa, se onkin jo päästänyt peetu, katsotaanpa. Tapahtuuko siellä mitään? No nyt on Abi löytänyt jotakin, se haukkuu. Se on vaan tuolla aika kaukana täältä, että tänne se ei varmastikaan tule, että katsotaanpa. Siinä on Juho aika lähellä, että seurataanpa miten tilanne kehittyy. Saisiko se pyssäytettyä sen tuohon johonkin ja Juho pääsi siipimään haukulle katsomaan mitä siellä on. Kyllä siellä hirvi on, ei ole epäilystäkään. Abi paukuttaa menemään. Ja muutama passimies komennettiin nytten tuonne mestoille, niin seuraillaan me täältä, että miten tilanne kehittyy. Osa se mukava, kun saattaa heti aloituspäivänä. Yksi hirvi. Ja vasaa tietenkin mielellään. Joo, kyllä me tästä hirvi otetaan, se on selvä. Ei pääsetä karakkuun. Nyt tuli johtajalta, tuli komento ja pitää vaihtaa passipaikkaa tuonne Abi haukun lähettyville. Sinne nyt on muutama mies jo tuosta lähempää menossa, mä itse tätä vähän kaukaa. Ajelen sinne yhteen paikkaan ja aletaan siellä passaamaan, katsotaan mitä sitä tulee. Se on ollut nyt jo aika pitkään paikallaan sinne se hirvi. Abi on hyvin haukkunut sen sinne paikalle, niin varmaan Juho lähtee sitten jossakin välissä hiippailemaan sitä haukkua kohti. Katsotaan, että lähteekö se hirvi liikenteeseen siitä, vaan pääseekö se Juho jopa sen poksauttamaan sinne. Mutta ajellaanpa passiin. Meillä alkaa olla tässä passi valmiina, niin se veli lähtee kohta hiipimään haukulle. Katsotaan mitä alkaa tapahtua. Nyt ollaan jännä äärellä. Abi haukkua paukuttaa ja veli koittaa lähestyä haukkua. Meillä on passi täällä valmiina. Täällä on passi. Sieltä tuli joku suoraa veikkoa kohti. Siinä oli ainakin yksi, oliko jopa kaksi vassaa, emä ja vasa ainakin. Mitä tänne näkkiä? Veikko ampuu. Eiköhän se kohta kötkää sinne. No niin, sieltä huuette, että kaatui. Nyt lähdetään katsomaan. Onko siellä vasaa nuri? Abi jäi siihen. Siinä taisi olla kaksosvasat. Menikö? Ammukkona kahta. Mennään vähän kauemmaksi. Joo, lopetahan pois. Halo. Kaks vassaa nuri. Veikko ampu. Yksi on tässä lähellä tietä meillä. Valmiina Abi on tässä ja toista lähdetään etsimään. Hyvä Abi, hieno! Hyvä Abi! Hyvä! Selvä homma. Tuohan tän. Yhden vasan ja emän näkki on. Oli vähän, että oliko siinä toinenkin vasa tuolta. Niin. Täällä pitää laittaa alta. Joku ajaa mun auton tänne. No niin. Näin käy. Se on siinä. No niin, vasat on ammuttu. Vasat on ammuttu. Joo. Ei, isä oli melko lähellä. Se oli melko. Oli se likki. Oli se likki. Pistikkö nää tuon toista. Ei meillä ole vielä ehtinyt tehdä muuten kuin katsoa, että nämä molemmat on tuohon nurin. Mahtava homma, Abi. Eikö pappa pääsi sulle ampua hirviä? Hyvä poika, hyvä. Eikä ole. No niin, siinä. No niin. Mene vaan, ei se tee mitään.
Ammui ei suoraan niinku rinta. Tuossa. Niin. Tuota, kun se jäi pyö emo, hyvä, Aki, emä lähti pois, tämä palasi tähän takaisin ja tuohon ammuin kylykkeen. Joo. Joo, minä luulen, että ampuit tuota, mä luulen, että se tipahti ja lähti uudestaan juokse, että ammut minäkin sitten toisen kerran sitä. Eikö? Luulen, että se jäi horjumaan siihen paikalle, mutta se kyllä se jää siihen ja alkoi niin, niin toista seuraamaan no, sitten. Näin. Hyvä, no niin, mahtava homma. Mahtava homma. Oli siinä kyllä välissä puitakin, ei sanoa, piti odotella. Joo, ei tarvinnut kauas onneksi ampua. Onhan tässä tätä pikkupuuta tietenkin vähän haitu. Hieno poika, hyvä poika, hyvä poika. Pääsit kesälomaan. Nyt jo. Aletaan kouluttaa panua, kuule. Aletaan kouluttaa panua nyt. Sait tunnin haukustella, mutta kun ei pappa päässyt ampumaan. Joo, hyvin kyllä. Lähellä. Hyvin piti paikallaan on, kyllä kau. Tää oli 35 metriä matkaa. Että, just sanoinkin, että Matti, että hyvä, että Veikon pyssy kohistettiin. Semmosia sisu. Näitä sulla pitää sisu etsiä. Eipä paljon parempaa aloitusta voisi kuvitella. No ei, kyllä meni viimeisen päälle hyvin. Voi. Niin, onko se Peetu saatu kiinni? Se paineli yli, siellä kuului kyvärilaukas, että tiedän, ampuuko siellä joku sen, ei se olevan hirveän mitään. Niin, että se on yli. Joo. Jotakin se ajat. Otapa ja, Sami tuossa toisesta jalasta, niin mä saan suoraan yli. Osaatko nyt heille kun kehittää? Oon. Muista ette kiillä itse. Onko Janne vaarana, että Tanelissa tulee parempi suolistaja kuin sinulle? On. Kovaa koulu, kun heti ensimmäisenä jos päivänä pistetään. Haluais. Jos mä haluais kiusata, niin ei varmaan paljon tarvi, että meitä parempi on. Ei. Se voi olla ensimmäisen jälkeen valo. Jos minä pääsen ampumaan, niin Taneli saa olla virallinen suolistus. Virallinen suolistusmestari. Koitetaanko kääntää? Lähteekö se sinne? Vähemmäksi. Tai Sami kuvattua video. No hyvä, että otettiin Veikko ja nämä sitä. Ei olisi Juhon tarvinnut yksinään ampua. Niin. Minähän olin tuo. Niin, se oli Juhon paikka. Veikko änkesi röyhkiästi siihen ja niin napsautti pois. Täytyy polkoletta jäädä. Juho komenti minut sinne vesiin. Ihmekö menivät yli ja se on niin jyrkkä reunanen oja. No kylläkään mä olin sata varma, että ne siitä, just siitä no niin, minä minäkin olin. Joo. Ne... Sillä mä en sinne ketään koventanut, koska se ei vaan karkaa sitä kun tuulen päällä. Kuulla missä on nuo levikon ja tämä kun haukku loppu, niin mä ajattelin, että nyt se on kohta tässä ja olin valaaminen, ei ollut puolta minuuttia kun tuolta alkoi sitten hirvittämisiä. Ne tuli tuohon niin kuin, olisiko parikymmentä metriä tiestä ja ne pysähtyi sitten. Ja koko porukka. Ja siinä sitten tämä ensimmäinen jäi seisomaan minuun päin, rinta minuun päin. Ja se oli siinä hetkeämättä tuohon ammuun paikka. Siihen ammuin ja se heti levitti etujalat sillä tavalla, että mä näkin, että nyt se ei kaava sitä meidän. Ja rupesin katsoa sitä toista ja se rupesi emän kanssa pyörimään tässä. Eestakaisin juoksivat ja sitten näytti, että ne lähti kokonaan pois ja emä meni eilen ja koirakin näkyi jo siellä takana. Ja sitten se vasa sitten kääntyi takaisin katsomaan, että mihin se jäi tämä. Se oli jo kaatunut se toinen, ensimmäinen. Ja toinen vasa jäi katsomaan sitä ja se oli silloin kylläkin minun päästämään siihen. Ai, Veikko murhaaja. Lasten äiti, äitiltä ampun lapset.
kummankin. Emä lähti tuonne takaisin. Emä lähti tuonne, sitä mä en enää jäänyt katsomaan. Joo, perhana, sä oot tullut passi. Timohan oli tullut aika lähellä. 50 metrin päähän minusta tielle seisoo. Missä nää oli passissa? Tuossa Maukan tiellä. Joo, joo, niin sinne tuli. Meni tuonne Suppilon puolelle. Joo. Niin just. Tuliko se sen Maukan tiehaara tältä puolelle vai tuolta yli? Minä olin Maukan tiellä suunnilleen tässä kohdalla. Niin, niin, joo. Ja se tuli tältä puolelle. Tältä puolelle. Joo, Sami ei nähnyt sitä. En ole nähnyt, vasta sitten kun se Veikko ampui, niin pikkusen en. Sami tuli heti tähän. Niin, niin. Joo, sen jälkeen. Minä en mitään nähnytkään, vaikka olin niin lähellä. Mua ne oli 220. Se oli niin, kato, mä arvoin, että ne on niin tiheikö se, että... Se oli semmonen iso kuusikko. Joo, se on, ne on niin, että se on kyllä, täällä on hyvä tuuri, että näkkiä sitten. Tai sillä lailla, että jää oottelee vaan yhteen kohtiin ja toivoo, että koirako sitä liikuttaa, että se tulee sitten ampumaan. Ne lähti niin poispäin menemään, niin sitten mä niin, että mä menin, että siinä oli iso oja, että sen yli menin. Menikö nää vesioja yli? En mä ehtinyt, just siinä penkana. Ne lähtivät silloin. Pitääkö ne sepeitä, jotka ne soittaa, onko ne kuollut? Tällä lailla sitä ärsytetään vähän pensiin. Pitääkö vettää vielä kunnia sieltä? Vielä toinen! Toinen vielä. Tää mennä vähän. Hyvä sisu, haistelehan kunnon. Tulkaa vetämään. Minä voin ottaa korostiin. Tästä ei löydy luotirjoilla. Ei sisu oikein välittänyt niistä, kun se ei ole kovin tuolla. No. Niin sin päälle, kun me yli. En minä tiedä. Onko se tässä päätetty vielä? Vai pitääkö se vielä sinne velihalliin? Sisu. Hyvä poika. Joo, ei kovin paljon paremmin olisi voinut jahtikausi alkaa. Hetkellisesti tuossa jo vähän oli huolissaan, kun näytti se aamu, ettei tämä oikein lähde käyntiin. Että ei, nyt ei löyveitä hirviä, mutta oli kyllä mahtava homma, että se api sitten löyti ne. Ja Veikko pääsi vielä ampumaan molemmat vasat. Meidän molemmat vasaluvat on nyt sitten mennyt ja nyt aletaan enemmän keskittyä nuorten nuorien, mitä meillä on tuossa tulossa, niin niiden kouluttamiseen sitten näiden viimeisten kahden aikaisen hirven luvan kanssa. Mutta vielähän meillä on tuo vasojen nahkojen poisto tuossa eessä, niin harmi kun satu sitä meidän uutta nylkyvaijaa ihan vielä valmiiksi, niin joudutaan väistötiloissa nylkemään nuo vasat vielä, mutta tuota, eipä se mitään. Lähetäpä sinne. No älä, tullaan täällä. Miten se on panu jo näin iso? Aivan mahot. Tohko menee hyvin. Mitä tulle? No tulle, tulle. Tulle, mä jäkki. Iso suuhui, että en uskaltanut mennä lähelle. Annapa tuo sinne, vie sinne kauan. No yhtä iso kuin Timi. Huomenna. Huomenna lähtee. Yeah.
tuo se tällähän se menee ruotta tuo jänne on. Tulee vahinko. Sinä saat sen nyt. Näytä kulataan. Pikku reikä porata ja keskustaa. Siinä luulta. Kun eestä ampuin, se jää suoraan. Joo. Joo. Pakko mi. Äiti, kato minkä mä saan. Joo.